mahtuu ja miltä sitten tää koko juttu näyttää sitten sen jälkeen. Toivon, että nautitte tästä videosta sitten. Ja muistakaa katsoa osa yksi. Se on ihan mielenkiintoinen. Erityisesti mielenkiintoisia ääniä siinä on. Ja jokainen esittely ihan kenestä mitään. Ei muuta kuin katsellaan sitten ja nautitaan tästä elämää. Joskus hamsterillakin tässä on kaloja tässä lintujen ääni kuuluu tuolta kyllä. Me tehdään sitä tää pohja. Ja sitten laitetaan ruukkusuoraan.
siinä on semmoinen 3 settiä tai pohja. 3 settiä tai pohja. Jotain kukin. Laitetaan tuo vettä. Tässä pärjäisi. Se varmaan tarpeeksi niille syvyyttä sitten, kun ne kasvaa sitten siinä, sitten voi istuttaa sitä virukoissa. Okei, otetaan täältä yksitellen kasveja tältä hyllyltä. Eli täällä oli tää houkerre. Sitten on täällä lappu, ja ne ei näy kameralle. Näkyy ne vähän. Mä löydän sen täältä houakerrin tän hyllyltä. Tuossa on houakerri. Koukkerri. Maksanut 4,50. Kai hyvä näyttää hintoja teille. Tässä mä saisin tämän pois tästä. Tämmönen muuten tuo kasvualusta on toi nimikyltti, kun se on tuossa noin kohdin. Silläkin täältä hyvyltä sit se nimi. Saravak. Tääkin on 4,50 tääkin hinta. Tässä on tosi paljon näitä nystyjä, mistä lähtee juuret alkuun. Täytyy laittaa tiheesti näitä. Tänne ihan reuna. Lehdet vähän estää. Puolin päälle, niin ne juurtuisi paremmin kuin kelvillä kerriä saatu reunaksi. Ne tulee erittäin tiheesti. Mä en tiedä, saa näitä kaikkia tänne mahtumaan sitten. Saat kaikkia tänne tässä mahtumaan sitten. Sen vuoksi on tämmönen kuin Thank you.
Jos se sitten kirjoittaa sit uudestaan. Seuraavaksi on tässä näin haua kalkoloura. Thank you.
vielä tähän kasvuturvettakin päälle, se levittää, jos mä haluan syvemmän. Seuraavaksi on tää Oa Fatisilla tai joku tällainen spearmintia. Tuossa se ei nyt näy siinä videolla, kun mä laitan tää etuossaan tänne. Kasvin saa Suomestakin kokonaisen kasvin saa samalla hinnalla. Sitten toisaalta tässä on tosi pienet juuret, toisaalta tätä tässä on se, että kuvaa kaikkea muutakin samalla. Ja seuraavaksi on tällainen kuin Houa Taiwan ja Karnosa. Seuraava on tässä tämmönen pienokainen ja tää on Houa. Joku, mikä tää onkaan. Se tietää, kun löydän sen tuolta. Houa. Joku folia taas. Loppuosa. Toi on se toppunen. Houa. Se. Onko se tää? Mä en saa selvää tästä. U209, se on toi. Koska siinä on ne numerot sitten tässä. Tää on kumpi näistä on antava ja kumpi näistä on juuri. Kumpi on kumpi? Kumpi on kumpi? No varmaan tää on se pohjaosa, olisiko? Tää on ollut ilmajuuri. Pitäisikö se näin laittaa sinne?
Suavesi. Käsi on tässä. Toisesta lähti tää irti, se lähti tosta varmaan jäi. Eikä nämä kaksi houvaa, yksi houva, kaksi houvaa. Kumpi houvaa pitäis olla täällä, eikä tuo houva, houva ja houva. Eikä nää houvat ois tässä näin. Eikä tää oli houva, kannosa trikoloon, eikä se oli tossa. Se sitten sinun vaherinumerokoodi. On se sitten tuo. Maailmankin videolla näen, mä tiedän mitä, mitäkin jos jotain tapahtuu. Sitten oli Australis. Niin yksi hauva jäljellä. Ja jotenkin ei täsmää. Onko mä jättänyt kirjoittaa jonkun kaksi kertaa. Sitten on näitä muita täällä. Tämmösiä erilaisia täällä.
siis tää ei oo mun houla, vaan tää on joku muu kasvi. Oli se huonosti voiva kesifea joku semmoinen. Tää oli tämmönen näin. Kuitenkin tää oli houva sitten kuitenkin. Tää oli ihan se houva. Eikä se australis. Se lappu, mun täytyy se kirjoittaa sitten. Ja sitten on tällainen näin. Elikkä tämmönen. Toi. Miten saa vähän ujutettua ylemmäksi. Ujutettua vähän ylemmäksi, että ois lähti irti. Australis mut puuttu tää. Sit lähti toi irti toi lappu, eikä Australis. Täytyy kirjoittaa sieltä. Se mulla on jäänyt jostain syystä laittamatta myös. Okei, tässä on mun hieno kaunokaiset. Mitäs tykkäät? Mulla on tosi täynnä tää näin kasveja. Siellä on tosi paljon kyttelä. Sitä näkee, mitä siellä on. Ja ne on sitten niiden kasvien varsien kohdalla sitten, mitä siellä on. Tässä uusi houvaterraali, missä ei muuten ole mulkka. Mukavaa. Ja sitten tällä videolla taas nyt ensimmäinen mun video pitkästä takaa. Thank you.
harrastaminen on antoisa harrastus ja mielenkiintoinen harrastus. Lego ja kasviharrastaminen on tosi antoisa harrastus, että harrastakaa. Harrastakaa yhdessä. Se ei antaa halpaa. Se on kallis, jos se ei osaa hoitaa kasveja. Pitää olla valaistus. Hyvä se on. Kosteus on tärkeä asia. Ja sitten ilman kosteus on toinen tosi tärkeä asia, kun kasveja hankkii. Lannoitus ei ole se kaikista tärkein, koska kasvit muodostaa alustakin sitä lannoitusta itse. Että ilman valoahan ei lannoituksesta ole hyötyä, että sitä haittaa. Että valo ja ilman kosteus on tärkeimpiä asioita. Ja sen jälkeen tulee lannoitukset ja lämpötila. Kiitos, että olet katsonut tämän videon ja mä lähden noita lintuja sitten laittamaan niiden valot, että olen saanut onneksi pysymään aika hiljaa pienellä tosiaan. Ja katso ihmisessä ensimmäinen osa tästä videosta ja palataan seuraavassa videossa taas. Sitten joitakin asioiden pari tässä kiokkaa ruvittelee ja jotain muuta. Alan teki. Katsotaan videon ja palataan seuraavassa videossa. Heippa! Sitä yötä, tässä on ilta ja 30 päivää, jos on aamu tai päivä. Hei hei!